Karita Mattila eikä Janis Joplin. Tarja Turunen on... Tarja Turunen. Tuolla Euroopassakin matkoilla niin hyvin paljon olen jo tavannut kaltaisiani naisia siellä ja on ollut tosi ilo kuulla heidän tarinoitaan, miten he ovat sitten suhtautuneet tähän tai miten he ovat päässeet tähän musiikkityyliin sisälle ylipäätänsä, koska niin kuin minä ihmisenä, niin musiikki, heavy metalli on ollut hyvin vieras käsite aina ja tällä hetkellä niin voi sanoa, että olen todella iloinen ja onnellinen siitä, että olen oppinut hyvin paljon uusia asioita ja ei sitä näköjään ole liian vanha oppimaan aina uusia asioita vielä. Mutta äänihän on sellainen juttu, että jokainen laulaja on oma persoona ja niin kuin mullakin, niin sovellutaan sitä omaa tekniikkaa, niin klassista tekniikkaa, niin tämän bändin kanssa laulamisen totta kai, mutta sehän ei ole sama asia kuin laulaisi tuolla klassisissa piireissä. Se oli mulle oikeastaan semmoinen vähän sokeraavakin juttu joskus, varsinkin tuolla ulkomailla ollut, että mitä se sitten loppujen lopuksi onkaan sitä, että oot ainut nainen joka paikassa aina vain ja joudut kantamaan sellaista vastuuta kuitenkin omasta itsestäsi, että kukaan muu ei sitä kanna, ei todella, eikä susta huolta pidetä sillä tavalla, että aina pitää tietää itse, että mikä on tilanne sillä hetkellä. Se on aika vaarallistakin välillä ja siinä tulee just tällaiset turvallisuuskysymykset hyvin monesti mieleen. Ja on ollut hankaliakin hetkiä tilanteita, mutta naisena miesten maailmassa onhan tämä rokkielämä semmoista. Miesten maailmaa loppujen lopuksi. Miten näin pienen miehen voi mahtua tällaiset määrät alkoholia? Toisaalta meille naisille annetaan paljon anteeksi. Se on ihan mukavaa. Toisaalta meille ollaan hirveän kriittisiä. Meidän pitää näyttää sillä tavalla siltä ja siltä. Ja ihmiset odottaa, yleisö odottaa aina jotakin. Mutta melko maskuliinista. Tostahan en tiedä, että mitä ikinä tämän matkan varrella sattuu. Sitä ei voi sanoa eikä huomisesta tiedä, mutta kunnianhimoa täytyy olla, jos meinaa täällä sinnitellä kyllä, että päästä yhtä sen esille, että sitä löytyy. Sanoinko meidän piinaa? Mikä on tunnelma? Paha. Kerro nyt. Piinaava. Erittäin piinaava. Piparii! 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 Kuulolle! Kuulolle!
Rakkaat ystävät, paska bändi, paskat kamat, ei kaupallista potentiaalia. Menkää Venäjään. Fursa tulos! Olisi parempi. Joo, aina lisätä mitä. Nyt on aika hyytynyt olo. Aina voi tehdä paremmin. Seitas heo! Täällä on tämmöisessä teroilla. Siilimani tuli päkistikseen aina yksi iskuja väliä. Sitten yritäis sinä soittaa, kun pääsen karhutelen pattaa. Joo. No vittu se matto savus vissi. No. Mitä? No, ei kannata monesti tarvitse. Ei onneksi. Ei onneksi näin tekeistä. Jos on paikka, missä on A-oikeudet ja hyvää seuraa. Siitä ei hyvää seuraa. Vittu kolme tuli aika paha. Mitä ei tekemällä käsin. Kerrottiin, että Riku Pääkkönen jakaa levyt, niin ei näkyy Riku Pääkkönen.